tehnyt vastaiskun. Elikkä tässä on pieniä jikauspätkiä, mitä nyt jikasin tässä iltamassa nyt ja ei kummosta, mutta nyt on kuhaa tullut tänne. Jokke. Oh. Perkele. Semmonen ahve oli. Pikku haaki saatana. Jikki se tämäkin ottaa. Mikäs sitä tällä kertoo? Nyt on kuha. Piikkune. Kyllä se kuha on otilla. Nyt siellä on tuossa. Ja kuha. Tää olla luvassa. On. Tulee vaan tänne, kaveri. Täällä ottaa pottu setää, saatana. Vittu lumpe ympärille meni. Kuhaa siellä on. Onko se kuha? Vai haukiko se? Eiku kuha on. Meinas tarttua tuohon lumpeessa. No niin. Kaveri. Tuosta. Viestit tähän kuhaa menemään. Niin. Lämmen. Innes se lähti.